Tässä on mä. Ja tässä on Possu, joka heittää mun päälle TNTtä. Tässä videossa mä yritän läpäistä Minecraftia, mutta jokainen mobi heittää mun päälle TNTtä. Tää oli ihan sikavaikea haaste, ja tää vaan menee hullummaksi videon loppuun kohden. Ja muuten, tänä vuonna mä aion tässä alkaa julkaisee videot aktiivisesti, joten jos haluat tukea mua, katso tää video loppuun asti. Ja vaan näin pieni osa mun katsojista on tilannut mut. Mut noni, nyt aloitetaan. Okei, noni. Kuten kuulitte, tästä tulee varmaan vaikein challenge, mitä mä oon ikinä oikeesti pelannut täällä. Ja niin ruuan kerääminen tulee olemaan niin tosi vaikeeta. Innolla ootan, että mitä tässä tulee tapahtumaan. Ja mä en ihan, okei. Mä olin just testaamassa, että kuinka kaukaa noin niin heittää muu, mut näköjään tosi kaukaa. Okei, en mä saa ruokaa edes kerran. Okei, täällä on ihan liikaa mobeja. Miten tässä alkukohdassa nyt on näin paljon mobeja? Tai siis spawnilla. Ja oliks tuossa lammas? Lammas voisi olla tosi hyvä, että saataisiin niinku sänky. Se ottaa niinku... Oho, toi heitti toi ihan eri suuntaan. Okei. Se kuoli. Toivottavasti... Ei kai se räjähtänyt se villa. Kerätään vaan puuta suoraan. Hetkonen. Tuollahan on kylä. Okei, siellä me saadaan sänky heti. Mut nyt yritetään vaan nappaa mahdollisimman paljon puuta, kun me saadaan, ennen kuin tulee yö ja tulee sikanomobeja. Okei, sitten tehdään kirves, tollanen. Tehdään pikaksekin. Okei, nyt on niinku puuta ihan okosti. Mä voisin lähteä kattoo, että mikä meininki tuolla kylässä on. Mä en yrittää ottaa tuon heinän ja voisin ehkä itse asiassa katsoa, onks... Okei, tuolla näkyy myös toi Iron Golem. Ja siinä näkyy myös kyllä enää. Mä voisin yrittää ottaa ehkä noin heinät tosta ja sitten ehkä katsoa, mitä tuolla chestissä on tuolla Nether-portaalissa. Itse asiassa, mitä toi tekee tuolla? Okei, Spider-Man. Kenenhän toi kattoo? Toi näyttää niin tyhmältä. Okei. Ollaan vaan varovaisesti. Otetaan heinää niin paljon kuin pystytään. Ja kuka sieltä mua ampuu? Kana ampuu. Yritetään nappaa. Onhan täällä sänky. Tuolla ei oo sänky. Tulee DNTtä. Miten toi... Ketkä mua tykittää? Hetkonen, näkeekö noi mut niinku seinienkin läpi? Näköjään. Okei. Mä en tiennyt edes että tästä challengesta tulee paljon vaikeampi, mitä mä luulin. Toi kana kuoli. Ihan hyvä. Yritän ottaa tästä, missä tässä on chesti, tuossa on chesti. Ui. No niin, joku tykittää meitä jo. Toi kana, okei, verran tappaa sen. Oi. Okei. Siis tää on ihan mahdoton oikeesti. Tää on näitä sänkyä nyt. Pystytään vielä. Tää on noin niin... Oho! Siinä just räjähti aika kivasti. Onneksi noin niinku tappaa aika nopeasti itsensä. Okei, sit lähdetään etsiä joku keivi tästä. Pitäisikö yrittää tappaa toi? Miksi sinä liimaat? Hetkonen, toi Iron Golem on ottanut damakea. Okei, mä menen tappaa ton. Tai siis mä veikkaan, että se kuitenkin jotenkin räjäyttää itsensä. Pitää jotenkin kikkailla täältä sivusta. Noni. Nice. Oho! Ja ne Ironit just taisi räjähtää. Okei. Joo, tuonne nyt kyllä kuuluu kans. Kyllä se... Mitä? Kuka mua ampuu? Okei. Pitäisikö mun vaan mainaa alas, että kun tässä näyttäisi olevan ehkä jotain. Toi... Vitsin ötökkä. Hyttynen. Okei, täällä ainakin on Ironia. Joku ammuskelee, ei välitä siitä. Vähän tällainen Amerikka-meininki. Jari, sinut pitää nyt tappaa. Mitä vittu? Oho, joku on valmis maininnut mulle tätä Ironin tähän. Okei. Siellä oli just lepakkomies. Joo, ne saa räjätellä itteensä siellä. Ei tullut spawneri toimuuden mitään rikkoa äkkiä. Ei, tää on huono. Siinä on oliko siinä tupla chesti?
Okei, tää oli hyvä juttu. Hei, mutta mä just tajusin, että bovihan on ihan sika hyvä mulle. Okei, tehdään ämpäri nyt ja vaikka pikki. Voi vitsi! Mistä toi tuli? Ei kai se just räjäyttänyt mun... se räjäytti mun... Ei, siellä on vielä. Nyt äkkiä pitää tappaa. No niin, mä kuolen. Tuo tulee lisää. Okei, nyt pitää yrittää tappaa tää. Ei, mä en osunut siihen edes. Okei, mä oon lovi. Tuo tulee creeperi. Nyt näyttää muuten huonolta. Okei, kuoliko se creeperi? Taisi kuolla. Okei, mihin nyt se zombi meni? Sekin taisi kuolla. Vitsi, oikeesti oli paha. Onneksi tää säilyy. Mulla on nää kultapöksyt jo kyllä, mut musta menee kyllä silti ironpöksyt, koska muuten mun takamus on ihan kullissa. Mä oon ihan kullissa täällä kokonaan. Laavaa kuulee jostain tästä, okei. Tuolla on paljon TNTtä. Oho! Okei, nyt mä oon ehkä turvassa. Hei hetkonen, tuolla on muuten timanttia. Jolle pakko. Oh. Ja sikannepakoita. Oh. Apua. Okei, lepakat taisi kuolla. Siis... Se lepakko just niinku... Exposesta tänne lisää timanttia. Sitten tehdään timanttipikki, niin saadaan obsidiaania periaatteessa. Kerätään timantit nopea. Okei, siinä oli 2. Saatais sillä housut. Joo, tehdään housut. Vitsi, mä oikeesti vihaan skeletona niin paljon, tekis mieli vaan. Okei, nyt vaan se laavapuuli. Okei, sikan tyyppejä taas. Mennään ohi vaan. Tosta ei voi... Ui. Pitäisikö mun juosta? Okei. Tehdään tää. Okei, tää oli huono idea. Tää oli muuten huono idea. Tää oli tosi huono idea. Oi. Creepereitä, lepakoita. Okei. Oikeesti tryhardaan. Selvittiin siitä. Please. Nice. Okei, meillä on 17, mikä on just tarpeeksi, kun mä tähän portaaliin. Tehdään tähän nyt pikku sellainen beissi nopeasti. Mä mainaan tähän pikku beissin. Okei, nyt tulee esittely mun uudesta hienosta beissistä. Aluksi Nether-portaalissa on käynnillä. Hieno sänky, chesti, crafting table. Mä en tiedä mikä toi on. Ja tässä. Mä pistän sut tonne, jos sä et tilaa mun kanavaa. Okei, ei siinä kai auta muu kuin mennä. Okei, tää näyttää ihan turvalliselta kohdalta. Okei, eli aina mitä yrittää Tardanian periaatteessa Blazeit. Kaikki muut me saadaan niinku voideltua muualta. No niin, nyt se alkaa heti. Nyt pitää olla niinku ekstra varovainen, koska noikin tykittää mua. Tossa on muuten Fortressi, mikä on sika hyvä, mutta tossa on myös sika paljon mobeja. Nyt meidän pitää liikkua varjoissa. Ei, siellä on... Ei... No niin. Ne räjätti just niinku tän spawnerin. Okei, tuolla on toinen. Mitä mä nyt teen tän? Tää ihan varovasti ja mä voisin nyt tää niinku bovittaa. Bovitetaan, pitää osuu. Okei, nyt äkkiä niinku syntyy lisää. Mennään kattoo. Okei, me saatiin yksi. Pitääks mun mennä takas Overworldiin hakee marroveita? Okei, sit mennään takas. Okei, nyt lähdetään etsiä vaan. Okei, täällä on räjähdellyt. Nyt etsitään vaan niitä saakelin ankkoja. Hei. Yes! Tässä on ainakin räjähdellyt. Jossain. Hei, tuolla. Nice, okei, hyvä. Kuole, ei räjähtä.
Okei, ehkä nyt on tarpeeksi. Me tarvitaan vaan lisää flinttejä. Okei, nyt me saadaan... Okei, me saatiin 66 noista. Se on niinku tarpeeksi. Ainakin pitäisi olla. Okei, mä spawn-killaan ne suoraan. Oh! Sikon teidän tietä! Oh. Vitsi, tää on paha. Toivottavasti se kuoli, joka ampui mua. Ei, vitsi. Tässä on se noin, niin... Siihen syntyi... Ei. Nyt se muuten räjähti kyllä. Nyt kyllä taas räjähtää se spawnerikin. Katos, onko tää chestissä mitään hyödyllistä. Okei. Ei vissiin. Hetkonen. Miksi tuo on vihaisia mulle? Siis mitä? Onks noi pigment vihaisia mulle? Moikka. Ihan oikeesti. Tuolla on. 1. Oi. Mitäkkiä? Hello please. Nice. Saatiin toinen. Noin. Okei, nyt löytyy fortress. Sikana. Tykitetään. Viime aikoina on muun muassa stressaa. Nice. Tonne. Vitsi kun tää on Soul Sandilla tää fortressin. Tää tulee ihan sikan noita vithereitä. Tai vither-skeletoneet siis. Kasuaalisesti tähän yksi tällainen ritke. Teidän teetkin vaan lentää. Okei, tuo oli tyhmää. Okei, tässä näkyy aika hyvin tää range. Tosta on niinku ei näe mua, mutta tosta näkee. Au. Okei, ei. Okei, mennään vaan. Sitten tehdään tällainen. Ei. Ei. Okei, meillä on 5. Jos tää vielä tiputtais, se olisi tarpeeksi. 5 sanot se tiputti. Tää varoo. Oho. No taistelee. Toivon kattoo mua. XP:tä ainakin näkyy, mutta yritetään juosta. Siinä on. Vaikka. Okei, nyt räjähtelee paljon. Nyt lähdetään takas portaalille. Okei, täältä jostain mä oon tullut selvästikin. Okei, no räjähtelee itteensä. Okei, toi kuoli. Nyt mennään vaan. Okei, jes, saatiin lisää. Oi. Nyt mä en tiedä mistä mä ammutaan. Joo, pitää vaan mennä. Siellä se portaali on. Ui, vitsi tonne. En halua tippua. Noniin. Selvittiin. Ei näy Endermaneja kyllä vielä toistaiseksi. Noniin, 1 Enderman. Okei, miten me hoidetaan tää? Mä en pystykään pistää sen. Vitsi. Miten on hyvä aimi vielä? Oi. Näitä pikkusia otuksia on sikana. Kanoja. Ei kun siis kaneja. Nyt vaan mennään. Ota. Bombo. Oi. No, oh. Ja nyt se varaan seuraa mua. Kuoliks se? No joo, rip se Enderpearl. Noniin, ei. Jes, miten se selvis? Nyt lähdetään se Strongholdia kohti, että se tarvitsee myös ruokaa samalla. Okei, mihin suuntaan? Okei, tonne suuntaan. Heitä. Noniin. Please sano, että se heitti vaan yhden. Nice. Droppasko se? Ei dropannut. Ei, ja pikku zombi. Noniin, nyt se kyllä räjähtää.
Toinen pikku zombi. Oh. Miten mä nyt hoidan tän? Tuolla on toinen Enderman, tää on hyvä. Miten toi kuoli? Noniin. Okei, tossa sen oli kyllä pakko räjähtää sen Enderpearlin. Joo, se räjähti. Okei, hei, tuolla on kylä ja toinen. Kolme Endermania. Nyt äkkiä. Okei, toi toinen otti tosi paljon damakea. Okei, molemmat otti aika hyvin damakea. Okei, toi kyllä kuolee kohta. Se taisi kuolla. Tuolla. Nyt. Ota se. Nice. Yes, me saatiin toisesta. Olisiko tuolla? Toivottavasti täällä kylässä on ruokaa. Ei vitsi, loppuu toi ruoka. Mä en pysty juosta ollenkaan. Oi vitsi. Pakko yrittää kiertää noin. Okei, ollaanko nyt tässä kohtaa vähän turvassa tuolla skeletoneja. Tuolla olisi tollanen kissa. Oho. Spideri on vielä tuolla. Ui vitsi, mä säikäydin. Ui, ai niin, tuolla on kylläläisiäkin. No joo. Oho. Toihan hakkaa itteensä tuolla. Ehkä mä pystyn nää sniikkaa. Otan mahdollisimman paljon. Okei, mä saatiin sikan tuo ruokaa. Tää on sika hyvä. Joo, eli tonne suuntaan. Mitä ihmettä? Hirveä sade. Oikeesti ton takia kalastaminen ei kannata. Ui. Miksi mä join just? Mitä ihmettä? Noniin. Kaloja. Onneksi noi tippuu tonne veden pohjaan. Oho, taas kyllä. Ei vitsi. Noniin. Oi. Joo, sinne taisi mennä ne heinät. Tuo kissa sentään lähtee karkuun, niin tuo on niinku... Oi. Mitä vitsiä? Nyt meillä on paljon heinäpalleja. Paaleja. Ui vitsi. Noin. Okei, mä ranta. Vitsi noita noin, niin miten noin kaikki on? Oi. Nyt kyllä tippuu lattialta. Okei, mobea spawnaa. Mulla on aika hyvä tällainen niinku näköalapaikka. Okei, nyt tulee trickshotti. Oho. Tunnen Herobrine jonkun mielenkiintoisen näköisen taideteoksen. Okei. Creeperikin tuli. Miten mä nyt hoidan tän? Mä haluaisin nyt hoidella ton Enderman jotenkin. Tai siis... Ai. Joo. Oh my god, tässä menee oikeesti 1000 vuotta. Siis täällä on taas kylä. Mä en tarvitse kyliä, mä tarvitsen Endermaneja. Ja tollanenkin. Mä en oikeesti tarvitse näitä rakennuksia. Mä haluan vaan niitä miehiä. Hei, nyt kääntyi. Ja me ollaan siis periaatteessa menty ohi jo. Okei. Sen pitäisi olla tää. Okei, sit mennään. Okei, nyt ainakin kuuluu jotain TNTtä. Noniin, siinä se on. Okei, mä just tajusin kuinka... Ei saakeli. Tuolla on ihan sikannoit vitsin pikkutyyppejä. Täällä on varovainen. Tuolla se on. Ei vitsi, mitä nyt saan ton rikki ton... Noniin, sinne syntyy joku. Noniin, nyt se TNT varmaan on ihan... Mitä tuolla tapahtuu? Pistää ovi kiinni vaan. Ui. Apua. Mitä? Se vaan lähestyy. Pakko on takas ylös. Mitä ne tykittää vieläkin? Oh my god, tonne syntyy tonne nyt vitsin pikku siittimiä. Mitä noin ton? Ei saakeli. Okei, katsotaas. Ei taasko se alkaa.
Mitä? Nyt. Mitä? Pitää freestylata. Sain ton rikki. Nice. Ei yhtään silmää. Tää on niin mun oikeesti tuuria. Ei. Ei, nyt ei oo yhtään hyvä. Ai. Mikä? Mä en edes näe kuka tuolta ampuu. Ai, lagaa. Enderman. Yritetään sitä tehdä taas smoothisti. 2 Endermania. Mitähän ne vaan? Okei. Tuo oli onnäköistä. Mä en tiedä, keskeytyks mä jatkuu meiningit. Ketä te ootte? Ei pikku zombi. Miten se näki mut noin kaukaa? Oi. Tuo on pahin, jos tippuu tällaiseen koloon. Kuoli. Nice. Let's go. Okei, me tarvitsee vielä kaksi vielä. Okei, nice. Nyt on uusi hattu. Se kuoli, mutta ihan varmasti kyllä räjähti se enderpearlikin. Ei vitsi kun lakaa. Vitsi. Oi, miten? Mitä mä selvisin? Lagaa sikana. Mä kuulin tuolla. Onks mun kamat vielä? Miten mä pääsen sinne? Totas mun kamat ei räjähtänyt. Please sanoit ainakin mun enderpearli säily. Tässä nyt ei oo ihan kaikki tippukaan tonne alas. Täällä on ainakin kultainen omena. Tuolla on mun enderpearlit. Ei, miten ne on nyt? Meniks nyt sinne? Ei sinne on. Pitää varoa. Äkkiä. Mun kamat. Ai. Lagaa taas. Pikku zombi. No eli Blaze Powderit ja Enderpearlit on niinku tärkein, mitä on saada tosta, niin se on niinku hyvät. Ne selvis. Ja arravit. Ja tuolla Endermanit itse asiassa vielä. Okei. Se tulee päälle. Nyt se käy päälle! Nice, räjähti. Yes! Samahan niinku halu luovuttaa. Mitä mä teen? Oh, vitsi, mä oikeesti säikähdin. Se kuoli! Älä please sano, toi räjähti. Se näytti kyllä vähän, että se olisi kadonnut. Yes! Finally. Okei. Olisiko tuolla alhaalla? Ai vitsi, nyt tivuin suoraan lepakko. Oh. Hei, tuolla on ironia. No noin nyt rauhoittuis noin. Oi, siellä on creeperikin. Okei. Yritetään päästä tonne. Kurnase. Voisin itse asiassa mennä hakea sen sängyn tonne tuolta ylhäältä. Mitä ihmettä? Noni. Nyt ei näytä hyvältä. Älkää tulko tänne. Nyt on pakko päästä ylös. Okei, noni. Sitten on sänky takas. Nyt se on menoa. Pitää sänky johonkin tähän. Katohon. Oi. Nyt ei tällaista, please. Nyt ei please tällaista. Apua. Nyt rauhoittumaan. Okei. Nyt. Ei se oo muuta kuin menoks. Okei. Mennään. Okei. Mä oon valmis.
Okei. Pikkulagit. Okei. Pitää varoa. Tää ei näytä kovin hyvältä. Okei, nyt se kuitenkin tää jo mua. Okei, nice. Nice, osuttiin. Nice, osuttiin taas. Okei, menee hyvin. Osun blokkeja. Vitsi, mulla vaan jotain hiekkaa. Ui vitsi. Osunkohan mä täältä tohon. Nice. Yes. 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 Ylläks mä tohon? Ylsin. Mä itse taisin saada kaikki tuon noin tornit. Nyt pitää vaan venaa, että se tulee lähestyy. Hei, se menee tonne. Yritäs lähtee. Älkää enter. Joo, se heittää. Se osui mun... Se osui mun tossa niinku ilmassa vedi mua nopeammin alas. Vitsi, toi oli pelottavaa. Mut siis mitä? Sekin heittää noita TNT. Miten pitäis saada niinku toi nyt tapettuu? Sieltä se tulee... miten mä oon osunut? Ei oo enää arroveitakaan. Okei, sieltä se tulee taas. Yksi Enderman on jo tuolla kämppimässä. Voidaan olla tässä lähellä. Tää on erittäin haastavaa. Okei. Nyt se ottaa damagea. Se lähti hetikinkään. Okei, nyt se tulee nyt testataan. Katsotaan saako se. Okei, kyllä se saa kyllä. Ei, mutta oli aika hyvä taktiikka. Se vaan pitää spaidaa mulle pois päältä. Okei, se tulee. Se tulee. Nyt yritetään vaan lypsää tuohon noita. Nyt se otti taas damagea. Nice. Nyt yritetään, hei nyt. Voisiko tuo Enderman heittää? Ei, vitsi, miksi tuo Enderman ei heittänyt? Noniin. Nyt taas. Oi. Nyt se ottaa taas paljon damagea. Ja se lähtee haneen. Oho. Okei, tuo on kunnolla vihainen. Ui, vitsi. Antakaa mun nyt syödä. Antakaa miehen syödä leipää. Limppua. Oi. Okei, kai tää tästä. Kyllä tää tästä. Mulla on yli puolen välin. Noniin. Oi. Ei pitää tippua tonne. Puoleltiin. Äkkiä takas, se otti damagea vielä äsken. Oi! Sinne ei vesi jäi. Pakko on hakea vesi, jos toi heittää, mutta katso kuinka lähellä me ollaan. Me ollaan niin lähellä ihan oikeesti. Apua. Miten Enderman on näin paljon täällä? Okei, noniin. Vitsi. Sitten damagea. Mä en saa, se on ihan lovi, se on ihan one shotti. Nice! Easy. Tuo lasketaan voitoksi.